herra presidentti, te olette ollut maan paras presidentti, eikä uusi voi vetää teille vertojaan. Lehto, te olette hyvä mies. Mitäs täällä oikein lorvitaan? Presidentti saapuu kohta ja täällä vaan kessutellaan. Hurme! Eikä teillä parempaa tekemistä kuin digitellä hameväkeä? Eiköhän meillä jokaisella ole oikeus käyttää lailliset taukomme kuten haluamme, herra adjutantti. Mitenköhän kihlattunen mahtaisi miettiä tuosta? Sentään minä en näe päiväunia presidentistä. Herra Lehto. Mitä te kehtaatte? Hurme! Takaisin hurme! Perkele! Rakkaudesta maaseutuun. Rakkaudesta forever! She's cursed. Stuck in endless pain. The moon people? Most of us were slain. They took the spell books. It's only a matter of time when they'll use them for something unnatural. She was my little sister. Miten menee? Ihan hyvin. Okei. Oliko sä tulossa sinne syömään? Tällä kertaa kommentoin ja sanon, että noin ei ole ok puhua. Sydäntä lähellä ovat autot, rakentaminen, tähtitiede ja mikrobiologia. Rauhallista ruokahetkeä edeltää usein vilkkaat vaiheet. Pizza. Niin, joo, mä ymmärrän kyllä, muumit voi olla todella pelottavaa, kun siellä on niitä mörköjä ja luonnonmullistuksia. Otetaan vielä yhdet löydyt. En pitää lähteä kohta. Toiminut epäilty pidätetään. Mies tuomittiin ehdottomaan vankeusrangaistukseen. Menestysdiilin voi sopia fiilikselläkin. Kyllä, sitä kiinteistä kauppaa syntyy, kun tekee kaiken itse. A man saw my face.